näkyy tästä niin. Keskuspuisto yli. Aivan. Eli Espoon puolelle. Sitten tuossa on tuo ihana keskuspuisto. Onpa kyllä upeat maisemat. Missä me Madlena oikein ollaan? Me ollaan Helsingissä, Pasilassa, ihan tässä keskuspuiston kupeessa valotalossa, meidän 7. kerroksen terassilla. Mitäs täällä sitten yleensä tapahtuu? No tää on tämmönen meidän aivan mahtava taukopaikka. Eli täällä voi tehdä töitä, kahvitella, käydä puhu puhelun ja sitten tietysti harrastaa taukoliikkumista, pitää aktiivisia taukoja ulkoilla. Heidille mä halusin näyttää meidän aktiivisen taukotilan, joka on tuossa meidän ulkoterassilla. Siis tää on ihan huikea. Täällä on tekonurmi teillä ja paljon liikuntavälilaitteita. Ja... No älä muuta sano, kato, kesää jatketaan vaikka väkisin, eli iltapäivä auringossa. Se on lisännyt sitä, että työpäivän aikana tulee vietettyä erilaisia taukoja. Eli sinne voi mennä pitämään pikkupalaveria, raittiin se ulkoilmaan, siellä voi pitää kahvitauon ja sitten siellä voi tosiaan harrastaa taukoliikuntaa. Kyllähän tuommoinen niin kuin tila parhaimmillaan kannustaa siihen, mitä mä ainakin ajattelen, että on niin kuin olennaista meidän kaikkien arjessa. Eli totta kai kuntoliikunta, urheilu on hyvästä, mutta se ei yksin riitä, jos sitä tekee niin kuin satunnaisesti silloin tällöin kerran kaksi viikossa. Että se arki ratkaisee. Mene siihen. Sä voit siinä kierrellä vähän. Eikö tule ihanaa liikettä lanne ja rintarankaa? Joo. Ja mä voin tässä vähän treenaa tasapainoa, joka ei ole koskaan aika haitaksi. Ja sitten me voidaan tässä niinku keskustella vaikka jotain työasiaa tai sitten ihan jotain muuta asiaa. Ja siis tällainen pitäisi olla jokaisen niinku yrityksen katolla tämmöiset vapaa-ajan vietto- tai taukojumppapaikat. Joo, ja tässä on aika pitkään tosi lämmin, kun miettii, että voi olla jo viileämpää ulkona muuten, mutta kun tähän paistaa kivasti jo suojansa paikka, niin tarkenee myös olla ulkona. Kyllä. Nuppi toimii paremmin, kun saa happea. Nimenomaan. Mun mielestä se toimii tosi hyvin, koska se on niinku monikäyttöinen tila. Että se ei niinku profiloidu pelkästään tämmöiseksi liikunta- ja urheilutilaksi, vaan se ihan luonnostaan kutsuu pitämään taukoa tai kahvittelemaan, juttelemaan. Mä en sitten käyn puhumassa puheluita siellä. No mitäs muuta täällä sitten voisi tehdä? No, täällähän itse asiassa näistä on aika moneen näistä meidän toimintapisteistä. Että esimerkiksi kun niskahartiaseutu meinaa aina välillä vähän jämähtää, kun tuossa tietokoneen kanssa häärää, niin tää nyt on esimerkiksi hyvä paikka paitsi istuskeluun, niin tässä nyt voi tehdä vaikka dippiä. Joo. Joo. Tai sitten helpotettua punnerusta vaikka. Haluatko kokeilla? Mielellään. Ja mihin jalat? No jos sä haluat, että se on vähän rankemmin, niin pistä kauemmaksi, mutta jos tuntuu hankalalta, niin ota sit lähemmäksi, että se on vähän helpotettu. Joo. Miltä tuntuu? Ihanalta. Ja mä oikeasti voin kuvitella, kun tossakin 8 tuntia tietokoneen ääressä, niin tää tekee niin hyvää päästä tänne välillä. Raittiin sen ulkoilmaan vähän kuntoilla. Joo, aika kiva ja työteho paranee. Aika hyvä mieli. Kyllä. Joo, kokeile vielä siitä. Wow. Toi menee hyvin. Yes. Lämmittääkö mukavasti selkää? Lämmittää. On tää kyllä ihan mieletön tämmöisellä paikalla kuntoilla. Mä oon niin onnellinen teidän puolesta ja teidän tiimin puolesta. Teillä on oikeesti tämmönen mahdollisuus ja tämmönen paikka. No kiitos. Kyllä me ollaan oltu kans ihan mielettömän tyytyväisiä. Tietysti sitä ensin mietittiin vähän, kun laitettiin näitä tiloja, että onks tää sen arvosta. Mutta no onneksi päätettiin, että tehdään tää ja tehtiin ja hyvä tuli. Ihan varmasti kaikki on sitä mieltä, että tää on sen arvosta. Joo, ja kannustaisin kyllä muitakin, jotka miettii, että kannattaako jotenkin miettiä tiloja vähän uusiksi, niin aika pienillä jutuilla saa aika makeita juttuja aikaiseksi. Ehdottomasti. No joo, meillä on muodostunut tämmöinen niin kuin kaksi reittiä, että on tämä virallinen reitti, johon pitää aina muistaa avaimet, että pääsee takaisinkin, mutta sitten on tämä ikään kuin ikkunan läpi tuleminen, tai, että pääsee suoraan toimistotilasta tuonne ulos ja takaisin, niin se on osoittautunut aika hauskaksi tavaksi tulla ja mennä.